Tänään meillä on aiheena tämä Kynepin lähestymistavan käytännön menetelmät, eli mä kerron kohta vähän lisää siitä, että mistä tässä Kynefinissä on kyse, ja tänään järkätään tämä webinaari yhteistyössä tuon meidän Laurea ammattikorkeakoulun innovaatiojohtamisen teematiimin kanssa, missä me kanssa yrittää ymmärtää sitä, että miten niin kuin, pystytään johtamaan tämmöistä niin kuin kehittämistä pikkusen paremmin ja erilaisissa konteksteissa. Eli aluksi vielä, jos Systems Change Finland ry ei ole tuttu teille kaikille, niin tämä on tämmöinen 2020 perustettu suomalainen yhdistys, mikä edistää sellaisen yhteiskunnan syntyä, joka kykenisi toimii paremmin tällaisten niin kuin, systeemisten ja kompleksisten haasteiden kanssa. Ja, yhdistyksen tarkoituksena on just, niin kuin, edistää semmoista lähestymistapojen soveltamista, jotka auttaisivat ihmisiä ja organisaatioita ja ehkä yhteiskuntaakin ymmärtää paremmin ja toimii systeemiä kompleksisuuden kanssa. Eli se on se konteksti tälle tematiikalle. Ja sitten Laureassa, niin kuin mainitsin tuossa, niin ollaan tunnistettu se, että näitä systeemiajattelut ja ekosysteemit, innovaatiojohtamit on niin kuin tosi keskeisessä roolissa oikeastaan siinä, että me pystytään taklaamaan näitä viheliäisiä ongelmia, kestävän kehityksen haasteita ja muita yhteiskunnallisia haasteita. Ja meillä on Laureassa aika pitkä tausta tämmöisten Living Labien ja palvelumuotoilun ylläpitämisessä, hyödyntämisessä, kehittämistoiminnassa. Ja tässä nykyään puhutaan Living Labeistäkin silleen, että on tämmöisiä yhteiskehittämisen ekosysteemejä. Mutta yhteiskehittäminen ei ehkä yksin riitä ekosysteemien tukialaksi, eli siellä tarvitaan muutakin toimintaa, johon liittyy sitä johtamisen näkökulmaa. Ja me pyritään tällä tekemisellä kanssa vahvistaa niin kuin sekä Laurean että muiden osaamista näiden ekosysteemien toimimisessa, ja sitten myös sitä, että miten me pystyttäisiin kehittämään yhteiskuntaa muuttavia transformatiivisia systeemisiä innovaatioita. Ja miten me pystyttäisiin tuomaan näitä teemoja sitten osaksi Laurean koulutusta. Tosiaan päivän teemana, kun on nämä Kynefin lähestymistavan menetelmät, niin aloitellaan tosiaan sillä, että mä pidän tällaisen lyhyen intron tähän Kynefiniin ja sitten Sensemaker-työkaluun ja tähän uuteen estuarin ja mappingiin, eli murtovirta. Teoriaa ja sitten sen jälkeen päästään sitten ääneen nämä meidän paneelikeskustelijat, jotka juttelee tavallaan näistä lähestymistavoista ja ehkä laajemminkin siitä, että miksi tässä kompleksisuudessa toimimisessa me tarvitaan sitten vähän erilaisia noita menetelmiä. Ja sitten päästetään, meidän paneelistit on jokin aikaa keskustellut, niin päästetään sitten, avataan keskustelu tällaiselle yleiselle vaiheelle tuossa 9.30, ja tosiaan jos sitten päätetään webinaari kello 10, ja jos webinaarin jälkeen mun Laurean kollegoilla on kiinnostusta ja jutella aiheesta, niin voidaan jatkaa puolisen tuntia sitten sen jälkeen. Mutta vielä pikainen esittely siitä, että keitä meillä on nyt sitten täällä tänään keskustelemassa, niin tässä on saatu tosiaan tosi hieno porukka kasaan, eli Timo Linnossua toimii lehtorina tuolla Turun ammattikorkeakoulussa, ja hän on niin kuin, kehittänyt muun muassa tämmöisen Topaasia pelikorttipakan, sensemakingin lähestymistavan ja ton Snowdenin Kynefin mallin perusteella, ja muutenkin ollut kiinnostunut aihepiiristä ja vienyt sitä eteenpäin omassa työssään. Sitten Mervi Porevoa. Mervi toimii nykyään fasilitaattorina. Mervillä on pitkä tausta tuolla Sitran puolella, ja Mervi on ollut kanssa tekemässä suomalaisten toimijoiden kanssa tämmöisiä Sensemaker-kokeiluja. Eli hänellä on hyvä käytännön kokemusta siitä, että minkälaista toi Sensemakerin käyttö on käytännössä ja minkälaisia haasteita siihen liittyy. Matti Heino. Matti taitaa olla just näillä näppäimillä valmistumassa tohtoriksi Helsingin yliopistolta, ja Matilla on taustaa tuolla sosiaalipsykologia ja käyttäytymistieteiden puolella, ja Matti on kanssa niin kuin tehnyt paljon duunia sen eteen, että pystyisi näitä kompleksisuuden lähestymistapoja tekee sekä ymmärrettäväksi että käytännölliseksi, ja tähän niin kuin hyödyntää niitä omassa tutkimustyössään. Ja minä olen Mikael Seppälä, mä työskentelen päivätöissä tuolla Laurean ammattikorkeakoulussa, ja työskentelen siellä
erityisesti tämmöisten TKI-projektien parissa, mihin mä yritän tuoda näitä systeemi- ja kompleksisuustieteiden käytännön menetelmiä ja sitten vapaa-ajalla sitten toimin tässä System Change Finland ry:ssä ja järjestän erityisesti näitä webinaareja sen puitteissa. Mutta pitemmittä puheitta, niin mä vielä näytän teille ton. Kiva. Intro tähän päivän teemaan, eli menee vähän toi päälle. Eli introna päivän teemaan, niin pääsit tänne yläpalkkiin kiinni, niin tässä on vähän hankala. Eli Kynefin viitekehys. Tämän Kynefin viitekehyksen ja nämä muutkin lähestymistavat, joista me puhutaan tänään, niin nämä on kehittänyt semmoinen brittiläinen tai velsiläinen kaveri kuin Dave Snowden. Dave Snowden, se on semmoinen parrakas, harmaahapsinen tyyppi, joka tämä Kynefinkin käsitteenä on velsin kielen käsite, eli sitä kautta tullut toi. Ja periaatteessa tämä Kynefin auttaa meitä pohtimaan tavallaan erilaisten ongelmien luonnetta, tietyt haasteet on sellaisia, että me ei pystytä niitä hallitsemaan. Kompleksiset ja kaoottiset haasteet on esimerkkejä niistä, ja sitten osa ongelmista taas sellaisia järjestykseen perustuvia, eli niitä me pystytään sitten hallitsemaan paremmin. Ja tämä Kynefin viitekehys auttaa meitä oikeastaan pohtimaan sitä, että ennen kuin me aletaan ratkaisemaan jotain ongelmaa, niin me pitäisi pohtia sitä, että onko tämä nyt sellainen selkeä juttu, että me voitaisiin vaikka tehdä selkeä ohje siitä, että miten tämä haaste taklataan, vai onko tämä sitten sellainen monimutkainen haaste esimerkiksi, eli se esimerkki selkeästä haasteesta on vaikka niin kuin kakun leipominen, eli me pystytään aika selkeästi kirjoittamaan, että mitä kaikkea siihen kakkuun menee ja kuinka pitkään sitä kakkua pitää lämmittää ja miten sitä koristellaan. Monimutkainen haaste taas on sitten sellainen, että siihen liittyy aika paljon kaikenlaisia juttuja, vaikkapa jonkun isomman koneen rakentaminen tai raketin rakentaminen on niin kuin esimerkki tämmöisestä monimutkaisesta haasteesta, eli siihen liittyy. Me tiedetään, että me pystytään se ratkaisemaan, mutta se vaatii aika isoa koordinaatiota, aika isoa johtamista, että me pystytään se ratkomaan. Kaoottiset haasteet puolestaan on sitten sellaisia haasteita, minkä suhteen me ei oikeastaan pysty tästä hallitsemaan, vaan että meidän pitää reagoida ja yrittää toimia vaan siinä tilanteessa. Esimerkiksi joku ison tulipalon sammuttaminen voi olla esimerkki tämmöisestä kaoottisesta haasteesta, missä meidän on niin kuin pakko vaan toimia, kun meillä ei ole aikaa reflektoida sitä haasteen luonnetta ja muuta. Kompleksiset haasteet on sitten jotain, mikä on ehkä tämän kaoottisen ja monimutkaisen välimaastossa, eli kompleksisissa haasteissa, niin ne haasteet ilmenee oikeastaan eri tavoilla erilaisissa konteksteissa. Ja mä ehkä kuvaisin kompleksisia haasteita sellaisena, että ne niin kuin riippuu niistä läsnä olevista tekijöistä, eli jos vaikka meillä on viisi ihmistä, jotka katsoo asiaa eri tavoilla, niin siinähän meillä on niin kuin kompleksinen haaste, mutta jos me vaihdetaankin ne viisi ihmistä, niin se tapa, millä asia ilmenee, niin onkin vähän erilainen. Eli kompleksiset haasteet riippuu tavallaan niistä konteksteista ja konteksteissa olevista tekijöistä. Ja just sen takia, kun ne on niin kontekstuaalisia, niin me pitää aina sitten niissä korostaa tavallaan sitä haasteen ymmärtämistä ja ymmärryksen luomista. Ja siihen liittyy tämä esimerkin käsite, jotta sitä kautta sitten lähtee purkamaan sitä asiaa. Ja periaatteessa niin tämän Kynefin mallin semmoinen keskeinen pointsi on oikeastaan just se, että autetaan tavallaan erilaisia toimijoita. Sitten sen perusteet on tunnistettu se keskeinen haasteen luonne, niin ymmärretään tavallaan sitä, että miten niihin pystytään sitten vastaamaan. Eli just tässä monimutkaisissa haasteissa me voidaan hakea ratkaisuja asiantuntijoiden avulla, jotka tuntee tavallaan sitä haastetta. Ja sitten taas tuossa, niin jos tosiaan liikutaan tällaisen kompleksisen ja
monimutkaisen haasteen välimaastossa, niin me tarvitaan just tällaisia monialaisia asiantuntijaryhmiä, jotka yhdessä pystyy silleen synnyttämään sitä tietoa siitä haasteesta. Ja sitten taas niin tämä kompleksisuudessa toimimisessa niin kannattaa lähteä liikkeelle sillä, että me halutaan ymmärtää just sitä kontekstia ja sen siinä olevia elementtejä, eli siellä lähdetään hakemaan sitä ratkaisua hypoteeseihin perustuvilla kokeiluilla. Ja sitten taas täällä kaauksessa, siellä lähdetään vaan kokeilemaan, eli sen sijaan, että suunnitellaankaan kokeiluja, lähdetään toimimaan. Ja sitten ehkä tämän mallin keskeinen pointsi on just se, että mitä monimutkaisemmaksi ja kompleksisemmaksi ja kaoottisemmaksi tilanne menee, niin sen vähemmän meidän pitäisi oikeastaan suhtautua asioihin sellaisen yksinkertaisina, eli aika usein silleen näissä vaativammissa konteksteissa niin just tämä yritys ratkaista kriisi helpolla yksinkertaisella tavalla on oikotie epäonnistuminen. Eli tässä on niin kuin yleinen kuva tavallaan siitä, että mikä tämä Kynefin malli on, ja siihen kannattaa perehtyä sitten tämän tilaisuuden jälkeen. Sitten toinen viitekehys, tai käytännön menetelmä, jonka toi Snowden on sitten kehittänyt tiiminsä kanssa aiheeseen liittyen, tämmöinen kuin SenseMaker. Eli SenseMaker on sekä tämmöinen tapa tavallaan kerätä erilaisia tarinoita ja ymmärtää sitä kautta sitten niin kuin, jotain ilmiötä, eli niin kuin sanoin äsken, niin tämä SenseMaker pyrkii tarjoamaan sen kompleksisuuden johtamiseen tavallaan yhden työkalun. Ja tämä SenseMaker niin kuin, on sekä sovellus että tämmöinen niin kuin menetelmä, ja siinä niin kuin ajatuksena on se, että ihmiset täyttää sellaisen niin kuin kyselylomakkeen, jos he kertovat, ei ehkä kyselylomakkeen, se on väärä sanoa, he kertoo tarinan omasta elämästään, joka kuvastaa jotain jaettua haastetta, ja tavallaan sitten he pystyvät itse sitten päättämään, että okei, että miten he itse painottaisivat tällaisilla niin kuin, tällaisten kolmioiden suhteen niin kuin, sitä, että miten he tulkitsevat itse sitä tarinaa, minkä he on kirjoittanut sinne. Ja sitten periaatteessa tunnistamalla, että missä tämmöisissä kolmioissa niin on paljon niin kuin tarinoita, niin pystytään lähteä pohtimaan sitä, että kun meillä on riittävää ymmärrystä siitä kontekstista, niin mitä me voitaisiin lähteä tekemään, että nämä tarinat vaikka siirtyisi toisiin suuntiin. Eli tässä on niin kuin kuva Citran SenseMaker-kokeiluja kuvanneesta artikkelista. Eli just tämä SenseMaker perustuu siihen, että jokainen kertoo alussa tämmöisen henkilökohtaisen kokemuksen ja tarinan, ja sitten sen jälkeen he arvottaa just näin tuollaisten kolmioiden avulla tavallaan sen, että missä se on se oma tarina. Ja just silleen niin kuin tämä työkalu sitten auttaa ymmärtämään sitä, että mikä se konteksti on vähän isommassa mittakaavassa kuin mitä me pystytään ehkä tekemään siinä, että me kutsutaan ihmiset saman pöydän ääreen, ja sitten sitä kautta pystytään isommassa mittakaavassa ymmärtää se, että miten sitä Kynefin mallia voisi vaikka käyttää sen haasteen taklaamisessa. Sitten tämä uusin lisäys tähän Snowdenin settiin, tämä on tuon Timon artikkelista, niin tämä kuva, ja se on tämmöinen murtovesiteoria, eli murtovesi on yleensä tämmöinen alue meren ja maaperän välissä, eli täällä meri käyttäytyy tietyllä tavalla, ja sitten nämä joet tuo mukanaan erilaisia elementtejä, jotka yhdistyy sitten tuonne, ja sitten täällä on niin kuin erilaisia virtauksia sitten aika usein näissä murtovesissä, niin tämä murtovesiteoria pyrkii just edistää sitä, että niin kuin, et me ymmärretään tavallaan sitä kontekstia vielä erilaisilla tavoilla, ja tämä ehkä yksinkertaistamalla niin pyritään tavallaan ymmärtämään sen kontekstin kontekstiin liittyviä erilaisia niin kuin, tämmöisiä näkökulmia ja tunnistamaan, että mitkä siellä on ehkä sellaisia niin kuin, sellaisia konstruoijia, eli mahdollistavia tekijöitä, eli mitkä on semmoisia juttuja, minkä avulla me pystyttäisiin ehkä vähän alkaa muuttaa sitä järjestelmää, ja mitkä on sitten semmoisia rajoitteita, eli mitkä on semmoisia
pysyviä ja kiinteitä juttuja, joiden avulla joihin me ei pystytä oikeastaan vaikuttaa. Eli tämä pyrkii rakentamaan tavallaan semmoista niin kuin analyysiä siitä toimintaympäristöstä, joka tuo esiin tavallaan ne asiat, joihin joku yhteisö pystyy vaikuttamaan ja joita ne pystyisi käyttämään siinä, että he pystyvät niin kuin muuntamaan sitä. Ja tässä murtovesiteoriassa sitten niin kuin, tosiaan tämä lähtee liikkeelle siitä, että tehdään tämmöinen nykytila-analyysi, eli just tunnistetaan näitä niin kuin mahdollisuuksia ja rajoitteita ja sitten muunnetaan ne tällaiseksi murtovesikartaksi, joka tuossa oli äsken, ja sitten sen kartan avulla just pyritään ymmärtämään sit niitä keskeisiä paikkoja siinä järjestelmässä, mihin meidän kannattaa vaikuttaa, ja joiden perusteella me pystyttäisiin sitten lähteä kehittämään jonkinlaisia niin kuin kokeiluja, joiden avulla me pystyttäisiin lähteä sitten vaikuttaa sit siihen kontekstiin. Mutta tässä tuli tosi paljon uusia käsitteitä varmaan monille, ja tämän intron tarkoitus olikin se, että avataan vaan sitä, että mitä nämä menetelmät on, mutta päästetään nyt sitten ääneen nämä meidän panelistit, joilla on jonkin verran kokemusta ja ymmärrystä aihepiiristä, keskustelemaan siitä, mistä tässä jutussa on oikeastaan kyse ja miksi meidän on tärkeää ehkä ymmärtää näitä tämän kaltaisia menetelmiä ja mitä ehkä nämä tuo sitten lisää niihin meidän perinteisiin tapoihin johtaa asioita. Mutta aloitellaan hei nopealla esittäytymiskierroksella, eli keitä te meidän panelistit olette ja mikä teidän suhde tähän meidän käsillä olevaan aiheeseen on. Haluatko Mervi aloittaa? Joo, hyvää huomenta kaikille, ja mä oon tosiaan Mervi Porevuo, ja mitä mä sanoisin, mun niin kun suhde, mä lähestyn tätä aihetta aika paljon tämän Kynefinin kautta ja systeemisyyden kautta ennen kaikkea, että mun tausta on semmoinen, että mä tässä jälkikäteen, kun mä oon reflektoinut elämääni aika paljon viime aikoina, niin mä oon huomannut, että semmoinen, niin kun mä oon aloittanut 80-luvulla, kansainvälisen politiikan puolella, eli globaaleista järjestelmistä, siirtynyt siitä organisaatioihin, organisaatioiden maailmaan, ja nyt viime aikoina aika paljon ollut inhimillisen kasvun puolella. Ja Kynefin on mulle semmoinen, mitä mä nyt sanoisin, niin kun, se on tavallaan semmoinen viitekehys, jolla mä näen niin kun maailman eri tasojen elämän aika lailla niin kun sovussa toistensa kanssa. Että ei ole pelkästään joko tai tilanteita, vaan on sekä että tilanteita. Ja esimerkiksi tässä Kynefinin taustalla se, että pystyy niin kuin liikkumaan erityyppisen systeemisyyden eri tasoille ja toimimaan niissä eri tavalla, koko ajan luoda niitä uusia merkityssisältöjä maailmasta, niin mulla konkretisoituu ehkä käytännön tasolla siihen, että mä näen, että jossakin tilanteessa täytyy olla puheenjohtaja, jossakin tilanteessa täytyy olla moderaattori, jossakin tilanteessa täytyy olla fasilitaattori ja hosti. Eli miten pystyy tietyllä tavalla luomaan sen tyyppisiä tiloja, että se yhteinen ymmärrys, sensemaking on mahdollista. Ja sen takia mä tuossa 2017 Sitrassa innostuin tästä sensemakerista ja siitä, miten pystyttäisiin luomaan näitä human sensor networksejä. Tietyllä tavalla, että me ihmiset kokonaisina olentoina pystyttäisiin kytkeytymään toisiimme ja sitä kautta niin kuin luomaan niin kuin uusia mahdollisia tässä ja nyt. Ei jossain kaukana tulevaisuudessa, vaan tässä ja nyt. Ja se on mulle semmoinen, niin kuin mikä inspiroi mua näiden sensemaker-kokeilujen aikana. Me tehtiin niitä kokeiluita 9 organisaation kanssa, ja ainoa, mitä me niiden aikana opittiin, on se, että kompleksisuuden kanssa eläminen on koko ajan niin kuin valintojen tekemistä niin kuin tässä ja nyt. Ja yksi niitä isoimpia haasteita on tilan luominen sille uudelle tavalle toimia ja olla yhteydessä ja oppia. Aika ja tila on ne keskeiset elementit. Et tässä ehkä mun tämmöinen niin kuin lyhyt intro tähän aiheeseen. Heitän Timolle puheenvuoro vaikka tästä eteenpäin. Kiitos. Hyvää huomenta kaikille. Joo, Linnossa on Timo ja Turun AMKissa päivätöitä teen. Varmaan 6-7 vuotta jo sitten niin törmäsin jossain, en muista enää missä, Snowdenin ja Kynefinin, ja se kovasti selitti mun omaa elämääni tämmöisenä enemmän innovoijana kuin ja uuden tekemisestä tykkäävänä ja haasteita hakevana, kuin että olisin niin kuin enemmän niin kuin
toistuvan työn tekijä, niin ekaksi ihan älyllinen haaste tuossa oman niin kun harrastuksena, ja sen jälkeen mä oon tiimivalmentanut jonkun verran organisaatioita ja yrityksiä ja paljon toiminut lastensuojelussa, eli on Ice Heartsin ja aseman lapsien kanssa toiminut pitkään, ja sitä kautta tuli tämmöinen, että mä menin aseman lapsien bunkkeritiimiä valmentaan, jossa sitten tämmöiset hyvin vakavien rikosten ja kiusaamisten ja erilaisten tämmöisten niin kuin ongelmien kanssa ja ongelmien ratkova tiimi, jostain syystä sitten esitin tämän Kynefinin ihan vaan paperilapulle ja siitä innostuttiin. Ja se oli semmoinen niin kuin valtava kokemus siitä, että tämä ei ole pelkkä älyllinen haaste, vaan että tämä oikeasti niin kuin on totta maailmassa. Ja se näkyy erityisesti siellä, missä ihmiset toimii toistuvasti niin kuin häiriötilojen ja kriisien ja tämmöisessä maailmassa, niin, ja tietenkin myös innovoinnissa, mutta se oli niin konkreettista, miten paljon he pystyivät hyödyntämään sitä Kynefinin viitekehystä ihan siinä arjen työssä. Noin 1,5 vuoden valmennuksen jälkeen, niin sitten Heikki Turkka ja Julia Sarholm asemanlapsista niin sai kutsun Viroon kouluttamaan Kynefiniä, ja he on nyt siellä sitten useamman vuoden kouluttanut heidän sisäministeriön ja saanut hyviä tuloksia, ja pari kirjaakin on jo syntynyt tästä. Et se on niin kuin isoin semmoinen konkreettinen juttu. Sitten toinen on, että itse innostui seuraavaksi sit siitä Sensemakerista ja juuri tästä, mistä Mervikin sanoi, että miten pystyisi luomaan epävirallisia verkostoja, inhimillisiä verkostoja, jotka tavallaan niin kuin toisi jotain uudenlaista mahdollisuutta ymmärrykseen ja ratkaisuihin ilman, että se on organisoitu monialaisuus. Ja me ollaan niitä nyt tehty sitten kolmas on alkamassa, ja Varsinais-Suomen lastensuojelujärjestölle tehtiin vuosi sitten nuorten hyvinvointiin liittyvä kokeilu, josta saatiin sitten kokemuksia. Ei ehkä sillä lailla, että kaikki onnistuisi, mitä siltä hakee, mutta pikkuhiljaa opetellen sitä työkalua, niin koko ajan me tavallaan niin kuin saadaan enemmän ja enemmän irti siitä. Että kyllä se vaatii niin kuin oppimista hyvin vahvasti, ja vähän mitä Mervikin sanoi, että se haastaa meidän sen opitun ajattelun yllättävilläkin tavoilla. Sitten meillä on nyt Varhan kanssa yritetään luoda semmoista, tai tehdään vaan pilottia, missä yritetään saada lasten ja perhetyön kanssa toimivat Ruskon kunnan työntekijät ja sitten Varhan, eli Varsinais-Suomen hyvinvointialueen perhetyöntekijät, niin kertomaan näitä tarinoita. Ja tavoitteena olisi, että jos me saadaan tästä hyviä kokemuksia ja muita, että me voitaisiin luoda semmoinen ammattilaisten, monialaisten ammattilaisten verkosto, joka tuottaa tarinoita ja jonka avulla pystyttäisiin pysyä niin kuin kärryillä siitä, että mitä lastensuojelussa ja perhetyössä on niin kuin tapahtumassa. Vähän monipuolisemmin kuin kyselyillä. Mutta tämä on ihan alussa vasta. Estuarin mappingia olen kokeillut lähinnä erilaisten tuttujen organisaatioiden muiden kanssa epävirallisesti harjoitellen vain. Että se on vielä niin kuin varsinaisesti kokematta, mutta minulla on nyt yksi alkamassa yhteen yritykseen, niin sitten tiedän paremmin, että miten osaa. Mutta uskon, että sekin on, vaatii aika, kumminkin aika paljon sitä oman ajattelun haastamista. Ja varsinkin sitä ehkä niin kuin tämmöistä kokeilua myös ja sitä oppimista, että miten sitä tavallaan sitten sovelletaan ja miten ne eri tilanteet tavallaan hoituu ja miten saa ne ihmiset näkemään tavallaan sen oman vaikuttamisen, miten niin kuin puhutaan tästä affordance landscapeista, että mitkä on ne asiat, mihin me voidaan vaikuttaa niin kuin, tässä meidän niin kuin ongelman kokonaisuudessa. Et meillä oli mä oon tehnyt kanssa yhden pienen kokeilun
pari pientä kokeilua tähän liittyen, ja se on tosi kiehtovaa, miten niin kuin, millaisia kokemuksia siitä on niin kuin nyt näillä ammattifasilitaattoreilla, jotka on paljon tätä tehnyt yrityksissä, tai siis yrityksissä tehnyt paljon erilaisia tämmöistä niin kuin fasilitointityötä, että jotka on sitten tavallaan käyttäneet tätä, halutaanko me lanseerata tämä murtovesikartoitus, mutta tämä estuary mapping, jostain suistosta siinä on kyse. Mä katsoin DeepL:stä, niin laitoin sinne jotain näitä Snowdenin tekstejä, ja se on hauska, kun Snowden sanoo, että niin kuin, estuary is completely different from a delta, ja sitten siitä tulee suomennos, että suistoalue on täysin erilainen, eri asia kuin suistoalue. Kertoo viimein, että ihmisiä tarvitaan vielä. Niin. Käsitteillä on merkitystä. Että. Joo, kun toi on semmoinen asia, just niin kuin, jos ei sulla ole kokemusta tämmöisestä vesialueesta, jossa kaikki, niin kuin siis tosi monet asiat muuttuu päivittäin tai tunneittain, eli jos sä oot niin kuin jollain laivan kapteeni ja sä et tiedä, onko se hiekkasarkke siellä, missä se oli eilen. Mutta sitten siellä on jotain kiviä, jotka on tosi, niin kuin voi kestää kymmeniä tuhansia vuosia ja muuta. Että se semmoinen osittain muuttuva ja koko ajan kaleidoskooppiympäristö, mikä meillä on aika paljon nyt monessa paikassa, missä ei ihan kaikki semmoiset lineaariset niin kuin business as usual ei toimi. Musta se on, mutta se, kun suomalaiset ei ole koskaan tämmöistä kokenut, meillä ei ole murtovesiä. Niin, ja tämän mun mielestä yksi Snowdenin vaikuttavimpia ajatuksia on se, että meidän pitäisi pystyä olemaan tässä ja nyt, havainnoimaan sitä, mitä tapahtuu tässä. Että hänellä on aika pitkällä ajatus siitä, että ei pidä rakentaa kaikkea menneisyyden eikä tulevaisuuden varaa, vaan siihen, mikä on tässä. Eli pystyisi tässä tilanteessa näkemään sen 360, niin silloin pystyisi myös näkemään, että missä ja miten ne hiekkasärkät liikkuu, tai voiko asialle kenties tehdä jotain. Eli missä on niitä asioita, mihin käytännössä voi tarttua ja mitä voi vahvistaa. Et mä itse esimerkiksi olen vähän miettinyt sitä, että onko strategia tällä hetkellä jotain siis sen tyyppistä, joka ei välttämättä strateginen ajattelu, tiukka strateginen ajattelu sen tyyppistä, mikä itse asiassa estää meitä tällä hetkellä niin kuin oikeasti toimimasta systeemisesti kompleksisissa ympäristöissä. Et strategia monta kertaa rajaa niin paljon sitä todellisuutta tässä ja nyt, että paljon jää myös sen ulkopuolelle. Ja tässä joen suistossa liikkumisessa, niin ei riitä, että sä näet horisontin, vaan täytyy tietää se, mihin ne jalat pistää tässä ja nyt, eikä joskus jossain siellä kaukana tulevaisuudessa. Joo, ja sitten tähän liittyy myös näiden erilaisten kokeilujen tekemiseen. Et meillä oli, on siis valtioneuvoston kanslian tällaisessa käyttäytymistieteellisessä neuvonantoryhmässä ollut sen, sit kun se perustettiin 2020 tai alkuvuoteen 2023, kun se alkoi toimia vähän eri logiikalla. Mutta me tehtiin siellä, niin kuin, että meillä oli yksi tämmöinen niin kuin hyvien väestösuhteiden edistämisen ELY-keskusten järjestämä työpajajuttu, jossa me sitten käytettiin, tai ne halusi arvioida sitä jollain tavalla. Ja sitten meidän oli tietyllä tapaa helppo laittaa siihen tämmöinen niin kuin SenseMaker-kokeilu, sen takia, koska siinä ei ollut mitään aikaisempaa arviointimenetelmää. Et meidän koko niin kuin jobi oli siinä tavallaan se, että miten me arvioidaan sitä ja miten me tavallaan työstetään. Ja siitä tuli muuten tosi kiinnostava, siitä on varmaan jossain vaiheessa tässä loppuvuodesta toivottavasti saadaan raportti aikaiseksi, että koska siinä siis tehtiin näin, että siinä oli niin kuin vähemmistöryhmiä tai kielivähemmistöjä, jotka eri paikkakunnilla ympäri Suomea ensin keskusteli niin kuin omissa tilaisuuksissaan siitä, että millaista siellä paikkakunnalla on elää tämän vähemmistön, niin kuin, vähemmistön kuuluvana henkilönä, ja sitten siellä oli tällaisia fasilitaattoreita, jotka keräsivät sitten niistä noita erilaisia tarinoita, jotka tästä niin kuin eletystä elämästä, joita sitten käytettiin tämmöisessä isommassa sen paikkakunnan tilaisuudessa, missä nämä niin kuin kielivähemmistöjen edustajat, sitten viranomaiset, pelastusviranomaiset ja kuntapäättäjät ja kuntahallitusten ihmiset oli niin kuin kutsuttu sinne samaan tilaisuuteen, jossa ne pystyi tämmöisissä niin kuin sekoitetuissa pienryhmissä sitten niin kuin katsomaan, että okei, että millaisia tarinoita
me haluttaisiin vähemmän, millaisia tarinoita me haluttaisiin enemmän. Ja tällä tavalla niin kuin muodostaa sitä yhteistä kuvaa siitä ja sitä keskustelua, että mitä tämä on. Ja sitten me sitä, tätä niin kuin jälkimmäistä työpajaa me arvioitiin tällaisella niin kuin SenseMaking kokeilulla. Ja ne oli ihan mielettömän positiivisia ne tulokset. Ja se oli niin kuin sen tason positiivisuutta, että mä olin silleen, että onko tässä nyt, niin kuin, onko tämä data väärennettyä, että kun oli niin innoissaan niistä asioista, mitä sieltä oli tullut. Ja tietysti siinä saattaa olla, että sieltä on niin kuin dropannut ulos siitä kyselystä ne, jotka on vihannut sitä syvästi. Mutta se oli tosi mielenkiintoinen kokeilu. Me pystyttiin tekemään tämä just sen takia, että koska se oli tietyllä tapaa, se oli niin kuin semmoinen, mitä sanotaan, niin kuin greenfield. Että se oli niin kuin tämmöinen täysin avoin juttu, tai että niin kuin, että missä ei ollut olemassa mitään järjestelmää. Mutta sitten mulla on täällä... Mä muutin tuonne, tässä pari vuotta sitten muutettiin tänne vaimon vanhalle kotikulmille Kymenlaaksoon perheen kanssa. Ja täällä on sitten ollut niin kuin, että niin kuin Haminan kaupungilla on ihan mahtava osallisuustoiminta ollut käynnissä jonkin aikaa. Ja siis niin kuin hyvin tällaista niin kuin edistynyttä ajattelua, joka... niin kuin, katsoa eteenpäin ja pyrkii tekemään tätä. Mä olin tosi innoissa, kun mä ensimmäistä kertaa juttelin tämän osallisuusjohtajan kanssa. Sitten hän oli silleen, että hallintohan on niin kuin asukkaita varten, että meidän pitäisi pyrkiä mahdollistamaan asukkaille erilaisten asioiden niin kuin tekeminen ja sen omistajuuden tuominen tavallaan sinne yhteisöihin, että ne jutut tulisi tavallaan sieltä alhaalta ylöspäin sitten. Ja sitten täällä meillä oli niin kuin olemassa jo tällainen niin kuin kysely, mitä tehtiin tavallaan vuosittain, ja se tietyllä tapaa, ja sitten myös tämä niin kuin ajattelu oli vähän niin kuin siellä niin kuin perinteisessä kyselyjen maailmassa. Ja sitten täällä me tehtiin tätä, niin kuin, me kokeiltiin tuossa alkuvuodesta vähän niin kuin tämmöinen uuden tyyppinen tapa tehdä tätä kyselyä, että me ei käytetty mitään näitä SenseMakerin, siis SenseMaker-softan näitä kolmioita, eikä mitään tällaisia ihmeellisiä muita asioita, mutta me käytettiin niin kuin, meillä ensimmäinen kysymys siinä kyselyssä oli avokysymys, että mikä on mielestäsi merkittävä haminalaista yhteisöllisyyttä edistävä tai uhkaava asia. Jälkikäteen ajatellen siinä olisi pitänyt olla vain jompikumpi, mutta kuitenkin. Joo, mutta siihen tuli ihan mielettömän kiinnostavaa dataa, ja mä sain jopa yhden tällaisen kysymyksen läpi siitä, että mikä sitten arvioi sitä kysymystä. Mutta se oli ihan, meillä oli myös tällaisia niin kuin paljon avokysymyksiä, kuten että muistatko jotain tilannetta, joka sai sinut ajattelemaan nuorten hyvinvointia tai pahoinvointia, ja sitten että jos uusi asukas muuttaisi asuinalueelle, niin millaisen täällä asumista kuvaavan konkreettisen esimerkin tai kokemuksen kertoisit hänelle. Ja sitten mitä mä tein, koska meillä ei ollut niin kuin näitä, normaalistihan sä niin kuin arvioit näitä kysymyksiä niillä kolmioilla ja sitten slidereilla ja muilla tällaisilla, että vastauksessani tärkeää oli tämä tai tämä, vastauksessani esiintyi tätä ja tätä, mikä sitten helpottaa sitä analyysiä ihan valtavasti. Mutta koska meillä ei ollut sitä, niin mä tein silleen, että koska tämä oli iso kysely, liiankin iso, niin mä klusteroin tavallaan näiden suljettujen vastausten perusteella nämä ihmiset ja loin tavallaan, tai nämä vastaajat, ja loin niistä niin kuin viidellä eri ulottuvuudella tällaisia niin kuin profiileja, joista sitten me katsottiin, niin kuin tehtiin tämmöinen johtoryhmän kanssa tällainen SenseMaking-työpaja, jossa me katsottiin näiden eri profiilien tavallaan tarinoita, että mitä näissä niin kuin eri, siellä on niin kuin semmoisia profiileita, joilla meni asiat aika huonosti, semmoisia profiileita, joilla meni asiat paremmin, ja sitten me katsottiin tavallaan sitä, että minkälaisia tarinoita me haluttaisiin enemmän ja minkälaisia me haluttaisiin vähemmän. Ja se oli niin kuin semmoinen tällaiselle, ei niin kuin, kun sä alat selittää tämmöistä niin kuin moniulotteista klusterianalyysiä, mihin sä oot päätynyt niin kuin jollain lineaarisella ja epälineaarisella faktorianalyysillä ja bla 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 bla, ja sitten sulla on niin kuin valtava datamäärä ja näin edespäin, niin se menee aika hankalaksi niin kuin tavallaan normaalin ihmisen käsittää. Mutta sitten kun se on tavallaan se data on tiivistetty näiksi tarinoiksi, sitten mä käytin siinä myös koneoppimista, että mä niin kuin luin niille klustereille tällaisen niin kuin positiivisen ja negatiivisen tarinan niiden kaikkien vastausten perusteella.
että silleen, että sen pystyi tekemään niin kuin oikeasti 45 minuutissa siellä johtoryhmässä, niin se teki siitä ihan mielettömän paljon ymmärrettävämmän. Et tietenkin se sitten niin kuin redusoi sitä dataa ja niin kuin tavallaan, miten sanotaan, niin kuin smooth out näiden monien tärkeiden yksityiskohtien ja sitten yli, ja sitten ei ollut niin kuin mahdollisuutta tarkastella tiettyjä asioita, mutta että se pystyi sitten tekemään 45 minuutissa, mikä oli tavallaan tässä tärkeää, ja sitten me saatiin tavallaan se idea sisään sinne, että okei, että hei, että jos meillä olisi enemmän aikaa, niin me voitaisiin tehdä tätä asukkaiden kanssa, ja se voisi olla tosi kiinnostavaa. Ja tähän ehkä vielä viimeisenä näistä ihmissensoriverkostoista, että meillä on nyt käynnissä tämmöinen mitä me ollaan miettimässä, että saadaanko me uusia asukkaita rekrytoitua, että kun täältä tulee, aina kun tulee uusi asukas muuttaa tänne, niin heille menee semmoinen tämmöinen tervetuliaispaketti, missä on Haminan aiheesta kahvikuppia ja uimahallilippua ja kaikkea muuta kivaa, niin että voisiko siinä samalla laittaa tämmöisen kutsun liittyä tämmöiseen sisäiseen kehittäjäyhteisöön, jossa sitten voisi sanoa, että kuinka monta kertaa vuodessa vaikka haluaa vastata kyselyihin, ja sitten tavallaan tälleen niin kuin se kumuloituisi koko ajan se verkosto näistä uusista asukkaista, ja sitten siihen rinnalle rakentaisi semmoisen tavan rekrytoida näitä niin kuin olemassa olevia asukkaita, jolloin sitten pystyisi tavallaan tuomaan näitä niin kuin yhteen siinä verkostossa. Tämä on niin kuin sellainen, mikä on niin kuin kiinnostanut nyt täällä. Ja mutta se on niin kuin hankala, että kun niin kuin sanotaan, että principle scale, solutions don't, niin nämä kaikki asiat täytyy tavallaan tietyllä tapaa keksiä aina itse niin kuin omassa kontekstissa. Ja se on ehkä myös semmoinen haaste, että eikö me voida vaan tehdä tämä kerran jossain ja sitten skaalata se niin kuin joka paikkaa. Joo, toi on tosi iso juttu tässä, että et kun meillä ei yleensä ole kärsivällisyyttä tai halua organisaatioissa siihen, että me luovutaan niistä, että on löydettävä se hyvä ratkaisu. Tai katsottava dataa niin, että sieltä löytyy se hyvä, helppo ratkaisu, joka yksi esimerkki on semmoinen, kun me Varsinais-Suomen lastensuojelujärjestöjen Heidekken Akatemiassa, missä yritettiin järjestöjen ja yliopiston yhteistyötä lisätä ja lisättiinkin hyvin. Ja meillä oli siellä sitten professori kertomassa isoja tutkimuksia, joita tehty, ja jossain kohtaa siinä sitten yksi meidän jäsenistä sanoi, että tässähän näkyy selkeästi, että koulutuksen merkitys, yksinhuoltaja äidin koulutuksen merkitys on niin kuin suora, niin kuin selkeä, että nyt, meillähän on nyt ratkaisu, että meidän pitää parantaa sitä koulutustasoa, ja sitten haastoin sitä Snowdenin oppien takia, että onkohan se nyt ihan niin, että onko tässä nyt se rakeisuus tai granulariti, mistä hän puhuu, niin oikealla tasolla, että kun on isoja keskiarvotutkimuksia, surveita, jossa on valtava määrä vastaajia ja muita, ja sitten sieltä tietyllä tasolla löytyy tämmöinen totuus, niin alemmalla tasolla se totuus voi olla vastakkainen. Ja sitten tämä professori sanoikin, että no tämä on aivan totta, että nyt kun menemme alaspäin ja tutkimme näitä keissejä, niin sieltä selkeästi osoittautuu, että se ei ole se merkitsevä tekijä, se on vain yhdistävä tekijä, jonka jälkeen sieltä on mahdollista löytää niitä. Ja mun mielestä tämä on iso juttu tuossa Snowdenin ajattelussa, että jos me mennään siihen one solution, tai että löydetään liian korkealla abstraktiotasolla. Mä en ole itse tutkija, niin mä luultavasti puhun höpöjä joidenkin mielestä, ja se on varmasti tottakin, mutta että meillä on mahdollisuus eri tasoilla löytää lähempänä, eli tällä päästä sinne mahdollisimman pieneen ihmistä lähellä olevaan tasoon, jossa se oikeasti ne ratkaisut voi löytyä. Ja ne on usein siellä komplekseja, eikä sellaisia yhden asian juttuja. Sitten on toinen semmoinen, mikä mun mielestä tuossa, kun Mervi kertoi tuossa niin kuin siitä tässä ja nyt ja siitä maailmasta, niin Icehartsilla, kun jos tunnette, niin siinä on kasvattaja, joka kerää syrjäytymisuhan alla olevien lapsia joukkueeksi ja on heidän kanssaan, elää heidän kanssaan päivittäin 12 vuotta. Eli on lapsen lähellä tässä ja nyt, ja keskittyy vaan tässä ja nyt siihen lapseen.
ilman mitään suuria suunnitelmia lapselle, että lapsi korjataan näin tai jotain, niin se on tuottanut valtavan hyviä tuloksia. Ja sitten toinen on aseman lapset, niin esimerkkinä koulukiusaaminen, missä tutkimus kertoo terveystyötä. Tämä on kyllä edellinen, että nyt tuli uusi jo, mutta se ilmeisesti, en ole tutustunut, mutta ilmeisesti on samantyyppinen. Eli 75% koululaisista pärjää hyvin meidän peruskoulussa. Se on toimiva systeemi, se on erittäin hyvä systeemi, mutta se 25% ei niin hyvin toimi. Mutta sitten meillä on paljon erilaisia, jos ajatellaan, että se peruskoulu on siellä selkeässä maailmassa. Ja sitten meillä on sitä monimutkaista maailmaa, missä on sitten kuraattoreita ja psykologia, psykiatria, erilaisia erityisopetustoimia ja muita, niin me saadaan edelleen siitä hyvin toimimaan niin paljon, että sinne jää se noin 7,5% meidän peruskoululaisista, joita heidän vastaustensa perusteella kiusataan viikoittain. Ja tämä on sitten taas 34 000 suomalaista lasta, ja jotka elää siinä semmoisessa kaaoksen ja kompleksisuuden todellisuudessa, jota ei voi korjata niin kuin yhdellä kaikkia. Siellä on 34 000 erilaista kompleksia tarinaa siitä, miksi he tulee kiusatuksi. Tämmöisiä asioita, eli nyt kun sitten me mennään kouluihin tai johonkin muualle, niin organisaatiot, mitä isompia ne on ja mitä järjestelmällisempiä ja hyvin koulutettuja, niin siellä helposti niin kun ei jakseta katsoa sinne enää. Ja sitten otetaan niin kun mieluiten haetaan niitä semmoisia fiksausratkaisuja kuin Kivakouluja ja muita, jotka sitten loppujen lopuksi ei kuitenkaan toimi. Mutta kaiken ytimessään tässä on sekä Matti ja Kimo, molempia kuuntelin, niin on tavallaan luottamus. Että jos käsitellään niin kuin inhimillistä metadataa, mistä Snowden puhuu, ja mennään niille mikronarratiivien tasoille, niin mikronarratiiveilla, eli oikeiden kokemusten jakamisella, niin niillä on vaan merkitystä, jos ne on totta. Ja jotta sä pystyt niin kuin luomaan siis sellaisen datan, joka on elävää, niin se tarkoittaa sitä, että ihmisten pitää pystyä niin kuin jakamaan se oma kokemuksensa. Ja mun mielestä Snowdenin ajattelussa, kun hän kerää tätä human metadataa, niin yksi haastavimpia asioita on se, että avoimet kysymykset on aika pelottavia. Eli miten tekee sellaisen avoimen kysymyksen, niin kuin Mattikin tuossa äsken sanoi, mikä ei lähtökohtaisesti pistä arvottamaan jotain asiaa positiiviseksi tai negatiiviseksi. Et yksi haastavimpia näissä meidän kokeiluissa oli ihan laatia se kysymyspatteristo niin, että saa aivojengat sille ulottuvuudelle, että esimerkiksi kun luo näitä triadeita, kun niiden kaikkihan pitää olla niin samalla, niin kuin triadien eri kolmioiden pitää olla suhteessa toisiinsa samalla tavalla neutraaleita. Eli että saa rakentaa positiivista tai negatiivista ulottuvuutta siihen, niin jo pelkästään se oli tosi haasteellista. Ja sitten vastaajien puolelta tuli sitten niin kuin aika paljon niin kuin tämmöistä niin kuin palautetta siitä, että oli itse asiassa haastavaa niin kuin ensiksi niin kuin orientoitua sen ison kysymyksen kautta, että mikä tässä nyt on se mikronarratiivi, mikä mun pitäisi jakaa. Ja sitten kun se tavallaan se datan analyysi tai sen oman tarinan mikronarratiivin tulkinta ei ole kenenkään mun käsissä kuin mun itseni. Eli minä päätän, että minkä tyyppisiä elementtejä mä haluan siihen liittää. Tosin totta kai se, joka kysely on laatinut, luo sen kontekstin, missä ne mikronarratiivit erää. Mutta tämä on niinku luottamus ja sen niinku välttäminen, että me ei lähdetä käyttämään näitä kyselyitä samalla tavalla, siis sen tyyppisiä, me lähdetään pelaamaan esimerkiksi niillä. Että ihminen, mehän ollaan uskomattoman niinku taitavia myös hyödyntämään systeemejä omaksi eduksi, mikä on yksi iso haitta. Ei perinteisessäkään kyselytutkimuksessa mitään pahaa ole, mutta me on vaan opittu pelaamaan niillä. Eli me osataan tietyllä tavalla käyttää sitä systeemiä ja järjestelmää sillä tavalla, että me kerrotaan vaan se, mitä me monta kertaa oletetaan, että meidän toivotaan kertomaan. Ja mun mielestä tässä SenseMaker-työkalussa yksi hieno ajatus taustalla on, että päästäisiin oikeasti käsiksi niihin aitoihin kokemuksiin, sellaisina kuin ne itse kullakin meistä on. Mutta helppoa se ei ole. Ei sen kyselytutkimuksen laatijalle eikä siihen vastaavalle. Puhumattakaan siitä sitten, miten sä käsittelet siis sen tyyppistä niin kuin data-avaruutta, missä se elävä tieto on läsnä ilman, että niin kuin kaikki kognitiiviset rajoitteet, mitä meillä on päässä, niin tulee niin kuin esille.
Ja tässä mä niin kuin haluan tuoda esille sen, että sitä tietoa pitää katsoa aina useammasta eri näkökulmasta. Eli kontekstualisoida se niin, että se tietoa ei analysoida myöskään vaan niin kuin yhden henkilön niin kuin silmin tai korvin. Että se on niin kuin, se oli mun mielestä kiehtovaa näiden kokeiluiden aikana oli se, että se suurin este meillä oli tietyllä tavalla se pois oppiminen jostain semmoista vanhasta tavasta tehdä asioita. Ja sitten kun sinne pääsin niiden tiettyjen narratiivien äärelle, niin siellä oli ihan mielettömän upea niin kuin kokemusavaruus, jossa itse asiassa oli paljon toimivia käytänteitä, joita olisi voinut lähteä vahvistamaan. Ja tästä jos ottaa askeleen eteenpäin, että jos kaikella tällä, mitä me tehdään, niin on joku tarkoitus toimia, niin Snowdenhan ajattelee sitä sen kokeilukulttuurin kautta. Mutta et kokeilussakin on se iso haaste, että me ei koskaan tehdä niitä tarpeeksi tai me ei osaa tehdä niitä oikeassa mittakaavassa. Että miten sitten tavallaan niin kun löydetään sieltä narratiiviavaruudesta oikeasti niitä asioita, mitä ihmiset haluaa lähteä kokeilemaan ja viemään eteenpäin. Mä uskon, että tuohon on niinku se, tää nimenomaan tämä estuarinen mappi tai murtovesikartta, niin mielestäni tämä on nyt Snowdenin yritys päästä vastaamaan tuohon asiaan, joka on totta. Eli tällä pyrittäisiin pääsemään niin pieniin asioihin, että se syntyisi se kartta hyvin pienistä kokeiluista ja sitten niistä tulisi tavallaan niin kuin järjestelmällisempää ja jatkuvasti uudestaan ja uudestaan tehtävää. En tiedä kuinka hyvin vielä toimii, koska sitä ei ole kovin paljon vielä missään niin kuin käytetty, mutta toivottavasti se toisi siihen jonkun. Sen verran vielä ehkä tuohon, että kun mun mielestä lapset kertovat tosi hyvin tarinoita ja nuoret. Mutta että voi olla, että mulla on vähän sellainen hypoteesi itsellä, että jos on kovin korkeasti koulutettu, niin se älyllisyys puskee ehkä siihen tarinan kertomiseenkin helpommin. Mm. Että miten sen saisi sen tilanteen siihen tarinan kertomiseen niin, että se on ihan anekdootti tai kokemus, eikä mikään, mihin tuottaa jo siihen tarinaan jotain omaansa. Ainahan siihen tuottaa, mutta että se olisi mahdollisimman lähellä sellaista tapahtunutta, jonka vaan niin kuin sitten tuo. Mutta voi olla, että se on helpompi kumminkin sitten ehkä semmoiselle, joka ei ole korkeasti koulutettu. Joo, ja Snowdenhan tiedostaa tämän niin kuin haasteen aika selkeästi, että hänhän on kokeillut mun käsittääkseni Walesissa kouluissa sitä, että koululaiset, semmoiset 15-17-vuotiaat, joilla ei ole vielä niin kuin, kovin niin sanotusti, niin kuin, mitä mä sanon, sementoitu maailmankuva, eli eivät vielä arvota asioita, eli mieli on vielä avoin, niin toimisivat tavallaan näiden tarinoiden ja narratiivien kerääjänä. Että se tavallaan se internetliittymä tai perinteinen kyselytutkimusliittymä ei välttämättä ole se paras mahdollinen tapa päästä sen oikean narratiivin äärelle, vaan siinä myös voi auttaa se keskustelu, inhimillinen kontakti. Ja jos joku nuori tulee kysymään sinulta johonkin tiettyyn isoon kysymykseen liittyvää niin kuin narratiivia, niin ainakin mun mieli avautuu niin kuin heti vähän toisella tavalla kuin jos se olisi niin kuin asiantuntijakollega, jonka kautta heti lähtee, niin kuin mekin tässä lähdetään tietysti puhumaan tietyllä tavalla, kun ollaan näiden asioiden kanssa itse kukin tehty aika paljon töitä, ja se aina niin kuin vaikuttaa myös siihen sitten, miten me kieltä käytetään, miten me ollaan yhteydessä toisiinsa. Että se kielikin muuttuu siinä vaiheessa, kun sä puhut jonkun nuoren kanssa. Niin mä itse olisi kiehtonut, olisin tässä kokeilussa oikeasti halunnut kokeilla sitä, että jos me oltaisiin saatu koululaisia keräämään esimerkiksi vanhemmilta niin kuin kokemuksia johonkin tiettyihin asioihin liittyen, että mitä siitä olisi tullut, että se olisi ollut mielenkiintoista katsoa sitä dataa. Yksi kokemus tähän liittyen, mä itse just tästä samasta asiasta innostuin, kun meillä oli tuossa viime vuonna, mä vedin tällaisen niin kuin turvallisuus- ja varautumiskyselyn täällä, ja sitten Se oli tosi kiinnostava data, mitä siitä tuli, mutta sitten kun mä vertasin sitä niin kuin vastaajien demografisia profiileja siihen, että mikä väestön demografinen profiili oli, niin sittenhän sä siinä huomasit, että hetkinen, niin. jostain syystä tässä niin kuin painottuu nämä keski-ikäiset naiset tosi vahvasti. Sitten meillä oli ideana, että okei, että me voitaisiin tehdä tällainen, missä niin kuin kouluissa yläasteella nämä
lapset saisivat tämmöisen kotitehtävän, jossa he niin kuin pyytäisivät tähän kyselyyn vastaamaan niin kuin yhden vanhempiensa ikäluokan ihmisen ja yhden isovanhempiensa ikäluokan ihmisen. Ja sitten mä olisin tuottanut siitä sitten niin kuin siitä datasta sellaisen, että mä mietin tällaista niin kuin osallisuuskasvatuksen oppisisältöä, missä niin kuin olisi ensin tämä kotitehtävä ja sitten ne sais niin kuin sitten tällaiselle oppitunnille tämmöisiä niin kuin kuvia siitä datasta, että okei, että näin, tällaisia niin kuin vastauksia tuli teidän ikäryhmältä, tällaisia vastauksia teidän vanhempien ikäryhmältä, tällaisia vastauksia teidän isovanhempien ikäryhmältä, ja jos nyt käykin niin, että kaupunkia kehitetään tavallaan näiden ihmisten vastausten perusteella, niin minkälainen teidän, ketä miellyttävä kaupunki siitä tulee, jos te ette niin kuin osallistu ja vaikka teidän vanhemmat osallistuu, niin tavallaan niin kuin tälleen, että alkaa rakentamaan sitä jo siellä kouluissa. Mutta tässä niin kuin, nyt tässä hienossa haastamaan. Haastamaan nuoria, joo. Niin tässä ajatuksessa nyt ensimmäinen käytännön ongelma oli se, että koulut on aika kiireisiä ja sinne on aika vaikea saada mitään uutta sisään, joten piti pikkusen peruuttaa siinä, että okei, että täytyy vähän niin kuin miettiä tarkemmin, että miten sen saa just näiden koulujen tavallaan siihen kaikkeen kokonaisuuteen niin kuin leivottua sisään ja miten ne saa oikeasti niin kuin ne koulun luokanohjaajat ja tämmöiset niin kuin ymmärtämään sen arvon ja tällä, että se on, siinä on niin kuin tällainen oppi tavallaan myös taas siitä, että miten mikään ei mene niin kuin tämmöinen ja se, yleinen avain. Ja siis mulla on niin kuin yksi tärkeimpiä ajatuksia, kun nämä SenseMaker-kokeilut käytettiin, että niissä olisi useampia organisaatioita ja hyvin erilaisia organisaatioita. Ja yksi, mikä ei ollut yllättävää, mutta oli hieman hämmentävää, oli se, että suurin osa näistä organisaatioista koki tämän uuden lähestymistavan SenseMakerin niin kuin mielenkiintoisesti teoreettisella tasolla. Mutta sitten kun piti tietyllä tavalla tehdä se käytännöllisesti, vaikka aikataulu oli aika väliä, siis suunnitella se kysely ja toteuttaa se ja luoda se järjestelmä, niin sitten ei kuitenkaan löytynyt niitä paukkuja tai aikaa tarpeeksi siihen, että olisi oikeasti pystynyt siihen kunnolla niin kuin paneutumaan. Mikä kertoo sen, että tämän tyyppinen tiedon kerääminen tai kompleksisuuteen läheisesti liittyneen semmoinen osallisuuden dialogin niin kuin erityyppisten niin kuin yhteistä oppimista erittävien yhteyksien luominen organisaatioiden sisällä puuttuu tietyllä tavalla. Et ei se riitä, että sä tuot ulkopuolelta jonkun uuden käyttöliittymän ja sitten ajattelet, että tämä muutos on siinä, että ihmiset käyttävät tätä uutta käyttöliittymää, kun se on itse asiassa se oppi on siinä, että oikeasti niin kuin voisi aikaa pysähtyä sen äärelle, että me voidaan ajatella tämä toisin, me voidaan toimia toisin. Mutta sitten siihen liittyy myös se niinku inhimillinen muutosvastarinnan elementti, että se on niinku kaiken kiireen keskellä sit niin paljon helpompaa kuitenkin tehdä niitä asioita vanhalla tutulla tavalla. Että niinku, tässä niinku ristiriidassa toimiminen, sehän on iso haaste johdolle tietyllä tavalla, että miten niinku pystyy luomaan niitä pitkiä kaaria ja sitä aikajatkumaa siellä organisaation sisällä. Niin että oikeasti on niitä juttuja, mihin voi myös pysähtyä. Joo, mä luulen, että monissa organisaatioissa meillä ihmisillä on vähän epäluottamusta johtoon. Ja tutkimukset, hyvinvointitutkimukset, työhyvinvointitutkimukset usein muovautuu niin kuin antamaan synninpäästön johdolle. Koska johto ne ostaa, niin helposti niistä tulee semmoisia, että ne on luotu antamaan synninpäästön johdolle. Ja työntekijät näkee sen. Ja tavallaan niin kuin se, että kuinka paljon niihin päästetään ihan rehellistä asiaa, koska se tavallaan se status quo ja valta-asetelmat ja muut on olemassa, niin tosi tärkeä osa mun mielestä, myöskin tuolla, kun me kysytään niin kuin lastensuojelun puolella tai muualla, niin on se, että se vastaa ja kokee, että siitä on hänelle hyötyä. Sitä se Snowdenikin siellä paljon selosti, ja ollaan nyt huomattu, että silloin kun on onnistuttu, niin siinä on ollut jonkunnäköinen niin kuin, että se vastaaja kokee, että tämä on hänen hyödykseen aidosti tehty, eikä vaan tämmöinen vähän niin kuin vuosittainen tanssi,
jossa HR järjestää jonkun jutun. Anteeksi, jos tuli vähän tiukkaa, mutta joo. Ja Snowdenhan tiedostaa tämän. Mä oikeasti ihailen Snowdenia siinä, että se osaa olla semmoinen niin kuin Walesiläisesti hyvin niin kuin sarkastinen ja käyttää paljon niin kuin kuivaa huumoria, ironiaa. Ja kun hän on puhunut tästä niin kuin Sensemakerista ja Kynefinistä, niin se ajatus ja se kytköshän siellä oikeasti on se, että myös, että varsinkin ylijohto, jolla on paljon valtaa, niin he itse asiassa oikeasti ole sen oikean tiedon äärellä. Eli heillä ei ole oikeaa tilannekuvaa. Ja yksi tämä Sensemakerin ajatus on, että se mahdollistaisi johdolle aidon tilannekuvan, niin että siinä välissä ei olisi 10 tasoa suodattimia, jotka ovat jo muodostaneet oman tulkintansa siitä tiedosta. Eli ei olisi pelkästään executive summarya, vaan olisi myös siis koko se niin kuin mikronarratiivi ulottuvuus, mistä sä voisit ihan oikeasti katsoa, niin kuin, että jos tämä on se niin kuin yhteenveto, niin näyttäkää mulle esimerkkejä, mitä täällä on. Että se on niin kuin, mutta se on kaunis ajatus, mutta todellisuus on sitten jotain siltä väliltä, jos sanotaan näin aina yleensä. Yes, kiitos kovasti. Hei, jos mä vielä tälleen kuuntelijana summaa tätä keskustelua, niin me todettiin tosiaan aluksi, että se Kynefin malli auttaa meitä tunnistamaan just näitä kompleksisia tilanteita, eli milloin joku asiantuntija ei välttämättä tiedä, että mitä siellä ongelma-avaruudessa tapahtuu. Ja sitten tämä Sensemaker-työkalu, mistä panelistit on nyt paljon puhuneet, niin sehän on yksi keino tavallaan kerätä niitä hajautettuja kokemuksia, ihmisten oikean elämän kokemuksia, jotka tapahtuu siellä ruohonjuuritasolla, jotka aika usein siellä ei jää sitten siltä niin kuin johdolta huomioimatta. Ja mun mielestä tämä koulukiusauskeissi, mihin Timo tuossa viittasi, on tosi hyvä esimerkki. Eli just, että kiusaaminen, se on erittäin kontekstuaalista, se tapahtuu eri paikoissa, voi tapahtua sosiaalisessa mediassa, koulussa, voi ilmentyä eri tavoilla, eli ne kiusaamisen syyt voi olla erilaisia, kiusaamisen muodot voi olla hyvin erilaisia. Niin, jos mennään kysymään vaikka koulun rehtorilta, että okei, minkä takia teidän koulussa kiusataan, puhumattakaan sit siitä, että meillä on kaupunkitasolla jotain virkamiehiä, jotka koordinoi erilaisten koulujen välistä yhteistyötä, niin eihän siellä ole käsitystä tavallaan siitä niin kuin eletystä elämästä ja siinä eletyssä elämässä olevista haasteista. Mutta jos vielä mennään kohti sitä, että näille jutuille pitäisi pystyä tekemään jotain, niin jos se Sensemaker on yksi keino kerätä tavallaan niitä kokemuksia, niin miten te ajattelette, että jos vaikka mietitään yksittäisen koulun näkökulmasta, että koulussa on todettu, alettu ehkä ymmärtää vaikka niin kuin näitä kiusaamisen eri syitä ja tavallaan niitä koululaisten kokemuksia siitä, niin mitä vaikka joku opettajaryhmä rehtorin johdolla voisi tehdä sitten niin kuin sen homman taklaamiseksi? No mä voisin ehkä täällä pitää niin kuin puheenvuoron kokeilujen puolesta, mutta siis oikeasti niin kuin aitojen kokeilujen puolesta, että tavallaan niin kuin osataan antaa tilaa niin kuin villeillekin kokeiluille, jos niille löytyy jonkun tyyppistä niin kuin perustaa sieltä niin kuin narratiiviulottuvuudesta tai kokemuksellisesta ulottuvuudesta. Ja sitten sitä ei saisi jättää pelkästään siihen kokeiluiden asteille, vaan ne kokeiluiden pitäisi oppia toinen toisiltaan. Että mitä me tästä opimme, mikä tässä toimii ja mikä ei toiminut ja miten tästä niin kuin eteenpäin. Että kyllä mä menen aina sinne mun lempiaiheen, että mä oon 30 vuotta oppimisen puolella. Oppiminen on mun semmoinen, niin kuin, se on mun mielestä semmoinen, millä me ollaan yhteydessä itseemme ja toisiimme. Ja sitten oppiminen on yksi niin kuin helpompia keinoja sitten niin kuin viedä asioita oikeasti käytäntöön. Eli kokeilut, yhdessä oppiminen ja sitten sensemaking, eli sitä niin kuin kokeilujen välisten siteiden luomista ei saisi unohtaa. Näin minä ajattelen. Mitäs Timo ja Matti? En mä kyllä tuohon, pitäisi olla joku asemalapsi tyyppiä. Mä tiedän, osaisiko nekäänsi suoraan sanoa, mutta mä uskon itse, että tässä voisi olla sellaista apua ihan puhtaasti siitä, että se ymmärrys siitä sen ilmiön kompleksisuudesta tulisi selkeämmäksi kaikille. Ja se, että esimerkiksi koulun opettajat tapaisivat toisensa jossain yhtä aikaa, niin jossa voisi olla mahdollisuus dialogille ja opettajat ja vanhemmat niin kuin aidommin kohtaisivat dialogissa, eikä usein niin kuin vanhempainilta on, että siinä voi olla, että koulumme on dialoginen, mutta silti koko tunti menee monologissa.
Eli tavallaan niin kuin se, että mitä paremmin me ymmärretään, niin se voisi auttaa ainakin siihen, että ne niin kuin identifioitaisiin aikaisemmin, eikä vasta sitten, kun poliisi on siellä ja reporterit kysymässä rehtorilta asioita, kun ne on mennyt jo täysin överiksi. Mutta en kyllä väitä osaavani sanoa. Uskon kyllä, että yleisen ymmärryksen ja yhteisen ymmärryksen lisääminen jollain tasolla niin voisi auttaa. Kun ne on tosiaankin, niin kun ne liittyy usein Helsingissä ja pääkaupunkilla varsinkin, niin usein myös etnisiin asioihin kotona tai asuinalueella, ja ne voi liittyä niin moniin asioihin. No, musta oli itse asiassa aika hauska, kun silloin me puhuttiin tästä, meillä oli tämä turvallisuuskysely täällä Haminassa, ja sitten me mietittiin sitä, että okei, että tämän niin hyvinvointivaliokunnan puheenjohtajan kanssa mietittiin sitä, että okei, no miten me sitten saadaan näitä muitakin ryhmiä kuin sitten näitä, tai miten me saadaan tämmöisiä henkilöitä kiinni, jotka ei ole näiden kaupungin perinteisten sähköisten kanavien tavoitettavissa, niin yksi niin kuin idea, mikä sieltä tuli, oli tämmöinen, että jakaudutaan esimerkiksi kouluihin ja kerätään niistä niin kuin kokemuksia ja tarinoita. Ja tämä niin kuin oli semmoinen yksi polku, mikä mut sai niin kuin siirtymään tai niin kuin menemään. Sitten mä aloin miettimään, että hetkinen, että muistaanko mä jonkun jutun, missä on kerätty tarinoita, ja sitten hetkinen, tai Dave Snowden tuli jotenkin sieltä vuosien takaa. Mutta se tavallaan ideana niin kuin keksittiin tavallaan tässä kontekstissa, mikä oli mun mielestä tosi kiinnostava, ja sitten se, mutta se, että miten se piti tietyllä tapaa myydä myös, ja tämä, niin kuin, että kun tämä on usein tämmöinen niin kuin pehmeä kyselydata, osallistaminen, kaikki tämmöinen nähdään semmoisena niin kuin hyvän mielen toimintana. Ja sehän tietyllä tapaa sehän on myös sitä, mutta sehän on myös niin kuin erittäin kovaa tämmöistä niin kuin rationaalista talouden hallintaa siinä mielessä, että kuinka paljon ongelmia tulee olemaan jatkossa, jos sä niin kuin jätät niiden ongelmiin tarttumisen. Tuossa oli, chatissa oli puhetta näistä keskiarvoista, että jos sä jätät sen ongelmiin tarttumisen siihen vaiheeseen, kun sä alat nähdä vipatusta jossain niin kuin massiivisessa keskiarvossa. Tai jos se fiksaat piste on keskiarvo. Sehän on ihan idiootti ajatella, että kaiken täytyy olla keskiarvoa. Just näin. Ja siitä oli kanssa, mä laitan sinne chattiin yhden linkin, mikä on tää mun myös tässä väikkärissä käsittelemä niin kuin iso ongelma on tämä, että miten niin kuin tutkimuksessakin niin kuin ollaan silleen, että tämä keskiarvo on kaikki kaikessa. Mutta ei esimerkiksi niin kuin jossain sodissa tai pandemioissa se keskiarvo on, ei se kerro yhtään mitään. Tai jossain niin kuin tai niin kuin markkinoiden heilahteluissa, että se on ihan ok, että sä saat niin kuin keskiarvoisesti hyvää tuottoa joka päivä, mutta sitten kun tulee joku niin kuin sun elämässä tulee olemaan vähintään yksi semmoinen kerta, kun, niin kun sä tulet menettämään enemmän rahaa kuin sä oot koskaan tienannut. Tai tulee kuolemaan jossain niin kun pandemiassa enemmän ihmisiä kuin sä koskaan niin kun sen keskiarvon niin kun perusteella olisit arvannut. Niin se on ihan hullu tavallaan. Mutta tavallaan niin kun tämmöiset osallistamisen ja ennakoinnin, niin kun, mä oon huomannut, että semmoinen, mikä kuntapäättäjiin joskus niin kun uppoo hyvin, on tämän asian freimaaminen, että on niin kun riskien hallintaa, jolla on niin kun erittäin suuria vaikutuksia niin kun jatkossa. Ja nyt kun hyvinvointialueet, mä en niin kun tiedä tätä, että miten tämä niin kun skene on muuttumassa, mutta kun on ollut selkeästi jonkinlaista, on paljon tämmöistä, niin kun monet kannustimet, kannustaa siihen, että sä ratkaiset ongelmia sen jälkeen, kun ne on tullut isoiksi ongelmiksi. Ja kukaan ei tule taputtamaan sua selkään siitä, että hei, että nyt nämä niin kuin ongelmat, tänne ei tullutkaan tämmöisiä ongelmia. Niin, siinä on myös niin kuin tietynlainen diskrepanssi, että miten me saadaan myös näitä niin kuin kannustimia siihen suuntaan, että ne niin kuin kannustaisi torjumaan asioita silloin, kun niitä on vielä halpaa ja helppoa torjua. Niin, mutta mun täytyy vähän sillain niin kuin surullisena tässä todeta, että se on niin kuin tylsää, että aina kun tulee joku uusi asia, niin pitää miettiä, että miten sä myyt sitä niin kuin vanhan järjestelmän ehdoilla tietyllä tavalla. Että kun tässäkin niin kuin Sensemakerissa oikeasti pääsisi niin kuin semmoisen niin kuin positiivisen yhteyden ja yhteisöllisyyden äärelle, jos se data
on kasattu esimerkiksi jostain tietystä niin kuin yhteisöstä, jossa niin kuin se konteksti on sama, niin sitten jos se menee vaan siihen riskienhallintaan, niin sittenhän meillä on heti ne riskienhallintasilmälasit vaan päässä. Että niin kuin, et sitten tietyllä tavalla saa myös sitä vähän, mitä niin kuin myy, mutta se on niin kuin surullista, mutta se on myös niin kuin yksi sellainen todellisuus, missä niin kuin eletään. Että kun tämä Sensemaker ja yleensä tämä Gynefinin ajattelu, se on niin paljon muutakin kuin vaan sitä niin kuin riskienhallintaan. Tosi se on aika paljon sinne painottunut, että se täytyy kyllä niin kuin myöntää, ja varmaan just tämän takia. Yes, eli tarvitaan keskustelua näistä aiheista ja tarvitaan esimerkkejä, joissa näitä tuodaan esiin, että on niin kuin tämän kaltainen ajattelu ja siihen perustuvat menetelmät on niin varhaisessa vaiheessa vielä, että niitä on vaikea viedä eteenpäin. Silleen tosi, arvostan tosi paljon sitä työtä ja tätä keskustelua, mitä te olette käyneet tämän asian edistämiseksi. Mutta avataan myös hei tuonne muille mahdollisuuksia kommentoida tai kysyä aihepiiriin liittyen. Eli jos on nyt mielessä jotain kommentteja tai kysymyksiä, niin voi heittää. Laittaa mikin päälle ja sitten tänne. Moikka, saako ihan tälleen suoraan vaan kamera päälle ilman mitään raise hand -henkisiä juttuja. Yes. Mulla oli sellainen tarkentava kysymys, tämä on nyt hyvin spesifi, mutta liittyen siihen, kun puhuitte aiemmin, että niin, siis olen laureasta digitaalisten oppimisratkaisujen asiantuntija tai päätyönäni, niin, mutta sitten palvelumuotoilututkinto on myös laureasteen, joten kiinnostaa aihe. Puhuitte näistä, että lapset ja teinit on helpompia kertomaan niitä omakohtaisia tarinoita, ja sitten aikuiset jotenkin päätyy aina ajattelemaan sitä jotenkin, tai selittämään niin kuin niitä sitten sen maailman menolla tai jotenkin, niin saas mä pyytää sitten jonkun esimerkin, että miten sitä niin kuin tapahtuu, miten ne aikuiset päätyy, onko se vaan, että se niin kuin näkemys maailmasta ei sitten ole niin kuin niin silleen omakohtainen, vaan että se menee heti ylätasolle, vai miten ne ilmenee, kun mun oli jotenkin vaikea päästä tästä kiinni. Mä voisin ehkä ottaa koppia tästä, kun taisi olla liittyen niin kuin mun kommenttiin, siis mun pointti oli se, että jos niin kuin lähdetään keräämään niitä mikronarratiiveja, niin nuorilla on yleensä avoimempi mieli, eli niillä ei ole niin paljon vielä kokemusta kuin esimerkiksi mulla. Mä oon jo niin kuin täällä 50-puolella tukevasti. Niin se, että on paljon kokemustietoa, niin se laajentaa maailmaa. Eli tuo paljon niin kuin tämmöistä niin kuin transkontekstuaalista näkemystä. Mutta se tuo myös ja aktivoi automaattisesti tämän tyyppisessä tilanteessa, kun kysytään joku avoin kysymys. Ja se aktivoi minussa jotkut valmiit vastaukset. Eli mä en mekkään sitten tietyllä tavalla niin kuin avoimesti syvemmälle, vaan mä otan jonkun jutun, mikä nyt on päällimmäisenä mielessä ja mikä on ehkä helpoin tai mikä on helpoin tähän laikkaan. Vaikka se todellinen niin kuin vaikuttavuus ja se tieto, mihin pitäisi päästä käsin, niin on jossain muualla kuin mun niin kuin ajatusten ensimmäisessä kerroksessa. Ja se, että mä oon niin kuin jonkun nuoren kanssa tekemisissä, niin ehkä auttaa mua niin kuin jakamaan ja kertomaan sen tarinan vähän toisella tavalla kuin se, että mä kertoisin sen omalle kollegalleni. Et ei nuoretkaan varmaan, ei niille ole varmaan yhtään sen helpompaa kuin meillekään kertoa, koska kyllähän semmoisten asioiden, jotka on meille henkilökohtaisesti tärkeitä, jos sä tuut niin kuin iholle, niin se vaatii sen luottamuksen ilmapiiriin, että osaa sen jakaa. Mutta se voi helpottaa, että on niin kuin avoin mieli edessä, ja nuorilla aika monesti on sitten yhteensä niin kuin vanhempia. Tarkoitatko sillä esimerkiksi sitä, että sitten psykologisesti se voi olla se ajatuksen juoksu vaikka aikuisella sitä, että kysyt avokysymyksen, ja sitten mä oon heti silleen, niin kuin, että joo, no itse asiassa vuosi sitten tapahtui tähän, niin mähän kerron sen nyt sulle. Sen sijaan, että mä ottaisin hetken, että mitä tämä kysymys voi tarkoittaa, ja onko siinä jotain muuta, eli tavallaan se, että jos pystyttäisiin luomaan se avoin ajatushetki, ja se, että se niin kuin haasteltava pysähtyisi hetkeksi ennen kuin hän antaa vastauksen, tavallaan, niin se voisi parantaa sitä. Joo, ihan mielenkiintoinen. Ja sitten jos sit mä ymmärrän, mitä tarkoitat. Ja sitten jos siinä on esimerkiksi nuori, joka kysyy sen, niin siihen laskeutuu siihen tilanteeseen toisella tavalla kuin esimerkiksi, jos mä avaisin kyselylomakkeen täältä netistä ja lähtisin miettimään, mitä mä kerron. Niin sen takia Snowdenkin puhuu paljon siitä, että sillä on käsitys päiväkirja, journalin, joka tulee just siitä, että sitä kautta päästäisiin niin kuin käsiksi aina vaan syvemmälle ja syvemmälle niin mikronarratiiveihin, jossa tavallaan vastaisit siihen samaan kysymykseen
niin kuin tietyssä aikajatkuussa. Se on myös keino sitten päästä niin kuin oikeasti semmoisen laadullisen tiedon lähteen. Joo, ja tuolla chatissa olikin just keskustelua etnografiasta ja siihen liittyen. Joo, kyllä. Tästä jutusta. Yes, mutta hei, kiitos. Kiitos paljon, tämä selvensi itselleni. Kiitos. Pekka on nostanut kiltisti käden pystyyn. Joo, mä itse asiassa jatkasin omaa kokemuksella tuosta just tuohon äskeiseen keskusteluun liittyen siitä, että me ollaan itse niin kuin tehty tästä vuosi aikaa jo, mutta johtoryhmien kanssa sitä, että me ollaan katsottu jotain videoita ja pyydetty heitä analysoimaan sitä, että mitä tässä nyt tapahtuu. Joo. Ja että kuvatkaa sitä. Ja se oli tosi vaikea päästä sille tasolle, että mitä tässä nyt tapahtuu. Ruvettiin sitä ikään kuin kulttuurista kontekstia niin kuin kuvaamaan tai jotain omia aikaisempia kokemuksia liittyen siihen, eikä käyty sitä videota ollenkaan läpi. Että, niin kuin siinä mä veikkaan, että niin kuin just nuoremmat ihmiset ehkä tai sellaiset, jotka on niin kuin paremmin läsnä siinä hetkessä tässä ja nyt, niin voi olla, että ne antaa sitä niin kuin aidompaa dataa. Yes. Vähemmin negatiivisia palauttavia kokemuksia taustalla, sanotaanko näin? Ehkä näin. Nyt ei ole ainakaan käsiä pystyssä. Niin vielä silleen, kun mä lueskelin tuota chattia, niin siellä on aika paljon keskustelua just tästä johtamisesta. Että siellä strategiaa mainitaan ja ennakointia. Ja just se, että minkälaista johtamisen pitäisi olla, just, jos ei ole semmoista niin kuin johdolla on oikeat vastaukset tapasta touhua, niin haluaisiko joku reflektoida tematiikkaa? Matilla oli ainakin artikkeliaiheeseen liittyen, ja sä halusit ääneen äsken, niin haluatko aloittaa? Anteeksi, mikä oli johdon? Niin, mikä kysy vain, että oliko sulla kommentti liittyen tähän niin kuin johtoon? Niin. Johtoon. Johtamiseen liittyen. Johtamiseen tästä näkökulmasta, että miten tämä haastaa sitä niin kuin perinteistä johtamista. No, meillä oli yksi sellainen juttu, mitä me tehtiin, oli, että mitä mä yritin viedä tuonne johtoryhmään täällä. Tai kun kaikki tykkäsi siitä näiden tarinoiden kanssa työskentelystä, ja se oli teki sen niin kuin tosi ymmärrettäväksi sille johtoryhmälle. Ja sitten mulla oli tämmöinen mä nyt jaan tämän niin kuin kokemuksena, että koska siellä sitten ne täällä johtoryhmässä ne suostui lähtemään mukaan semmoiseen, että tehdään tämmöinen kokeilu, että viedään näitä tarinoita niin kuin kaikki vie omiin tiimeihinsä näitä kertomuksia ja sitten katsotaan, että tulisiko sieltä tiimeistä sitten ideoita siihen, että miten niin kuin että millä tavalla niin kun se tiimi voisi omilla vastuualueillaan toimia silleen, että me saataisiin enemmän tällaisia tarinoita ja vähemmän tollaisia tarinoita. Ja tähän niin kun lähdettiin ihan innokkaasti mukaan, mutta sitten kun mä niin kun tein niin kun follow-upia tähän, niin mä tajusin, että mun olisi pitänyt niin kun antaa hyvin paljon valmiimpi semmoinen rakenne siihen, että okei, että tässä on tämmöinen muotoilu, minkä sä voit lähettää vähimmissä määrin, lähettää tämmöisen ohjeen jollekin niin kuin sun tiimin jäsenelle sähköpostilla ja pyytää siltä niin kuin tällä ideoita, että tässä ei mene kuin, niin kuin 4 minuuttia, koska sitten monet alkoi rakentamaan siitä vähän niin kuin semmoista Iisakin kirkkoa ja sitten oli silleen, että no ei mulla ole aikaa tähän, en mä pysty liikaa ihmisiä liikkumaan. Mun pitäisi niin kuin laittaa tämä homma kaikkiin näihin niin kuin 15 tiimiin, mitä mä oon johtamassa, ja sitten tulee hirveän hankalaa, ja ei onnistu tällä aikataululla ja tälleen. Niin että tämä niin kuin jalkautuspuoli ja sitten asian kuvaaminen. Ja sitten toinen oppi, mikä mulla tuli siitä, oli, että nämä, jotka sitä kokeili, niin helposti meni siihen, että okei, että minkälaisia asioita meidän pitäisi kaupunkina tehdä, että mä niin kuin olin kertonut huonosti tavallaan sen niin kuin ohjeistuksen siihen, että ne vois nimenomaan miettisi tavallaan sitä omaa
vaikutusmahdollisuuksien avaruuttaan, että mitä just me pystyttäisiin tekemään, jotta me saataisiin enemmän tämmöisiä vähemmän tuommoisia tarinoita, että, niin kuin, että mitkä on niitä meidän, ehkä niin kuin jopa kolmella ulottuvuudella, että mitä me voitaisiin tehdä viikossa ilman mitään resursseja, mitä me voitaisiin tehdä muutamassa kuukaudessa tai alle vuodessa, jos me niin kuin tehtäisiin yhteistyötä joidenkin muiden ihmisten kanssa, ja mitä me voitaisiin ehkä tehdä jollain niin kuin vuosien aikajänteellä tai 10 vuoden päästä niin kuin tollainen, tämä kolmen horisontin rakenne, niin tämä on ehkä yksi semmoinen, minkä mä opin tästä ja näiden niin kuin viemisestä johtoon. Haluaisiko Verbi, mä keskeytän, sä oot ollut paljon ääni, sori. Päästetään tuossa toi Päivi tätä ääneen vielä. Päivi. Sulla on mikki päällä vaan. Sä et kuulu tänne meille. Ei kuulu mitään. Voi harmi. No pistä Päivi chattiin kysymys, jos voit. Niin No mä voisin ehkä tähän liittyä sen verran, että niin kun tuli muistima 10 vuoden takaa. Mä Sitrassa vedin semmoisen hankkeen kuin Työelämän laadulla tuottavuutta, ja siinä oli 5 kuntaorganisaatiota mukana. Ja siinä rakennettiin näihin kuntaorganisaatoihin tämmöinen jatkuman kehittämisen malli, joka perustui työelämäinnovaatioihin. Ja jokainen kunta asetti itselleen omat tuloksellisuustavoitteet. Ja siinä me sitten niin kuin tavallaan tehtiin siihen vähän erityyppinen johtamisjärjestelmä siihen hankkeeseen. Eli jokaisesta kunnasta tuli niin kuin 2 johtoryhmän jäsentä ohjausryhmään. Ja ne reflektoi sitten koko sen matkan. Se oli 3 vuoden hanke. Ja tämä jatkuvan kehittämisen valli vedettiin näissä organisaatioissa niin kuin 3 kertaa läpi. Ja johto sanoi, että yksi vaikeimpia tehtäviä oli itse asiassa olla kärsivällinen, istua omien käsiensä päällä. Eli ihan oikeasti niin kuin uskoa ja luottaa, että se jatkuvan kehittämisen malli toimii. Eli se tuli monta kertaa niin kuin kommentteja, että toisto ja ole kärsivällinen. Eli niin kuin antaa sen tilan, että jos oikeasti haluaa luottaa siihen, että ratkaisut löytyy niin kuin se sieltä niin kuin omien niin kuin työtovereiden niin kuin alaisten joukosta, niin sitten sille pitää antaa tilaa ja aikaa. Ja ihan oikeasti palauttaa se pallo aina sinne, koska organisaatiossa myös on totuttu aika paljon toimimaan niin, että se vastuu siirretään aina sinne yläpuolelle, eikä oteta sitten oikeasti sitä vastuuta siitä, että mentäisiin sinne työelämäinnovaatioiden ytimeen. Niin kuin se on vähän semmoinen tuntuu, että organisaatio jos menee johtamisenkin puitteissa niin kuin epätahdissa, että se osallisuus varsinkin, niin miten sä luot sille tilaa ja aikaa niin, ja oot kärsivällinen, niin on iso haaste niin kuin, varsinkin kuntaorganisaatioissa se vuosikello on aika tiukka monella eri tavalla. Kiitos. Kiitos Merviä. Päivi saa mikin toimimaan. Joo. Timo, onko sinulla jotain, mitä haluaisit reflektoida? Olet saanut olla hiljaa hetkisen tässä pohti asioita. Joo, paljon pohtinut, katselin chattiakin tuossa. Mä oon vähän huono näissä Zoomeissa käymään chatissa ja se tuottaa mulle vaikeuksia, mutta joo, en tiedä oikein tuohon johtamiseen niin kuin sillain niin suurta suhdetta on itsellä sillain ammatillisesti, että joo. Se ei jotenkin niin kuin nosta mulla hirveästi. Paitsi ihan tämmöisiä alaisen purnausjuttuja, niitä mä voisin, mutta niitä ehkä ei tässä. Siis Kynefinhan on siinä mielessä, vaikka se on niin kuin johtamisen tueksi suunniteltu tavallaan niin kuin tämmöinen ymmärrystä lisäävä niin kuin viitekehys, niin se on kuitenkin mun mielestä puhuttelee hyvin monella eri tasolla. Että se ei ole pelkästään yhden tason ominaisuus. Tuossa tosiaan Päivi kanssa laittoi mulle chatissa sen kommentin, joka halusi äsken sanoa, niin Päivi just sanoi kanssa sitä, että hän on niin kuin todennut kokemuksensa perusteella, että johtamisessa pitää hyväksyä tämmöinen hitaan evoluution ajatus. Eli johdolta odotetaan niitä valmiita vastauksia, ja sitten ne on tottunut silleen jokaiseen tilanteeseen kertoa, että okei, nyt mä oon tästä tätä mieltä, mutta hei, puuttuu se kontekstuaalinen ymmärrys siitä, että mistä se on oikeastaan kyse, niin ne vastaa asioihin aina niin kuin samoilla tavoilla. Ja niin kuin työelämässä Päivi sanoo, että on tosi usein niin kuin yrityksissä tämä tilanne,
tilanne päällä, eli nyt täytyy saada asioita aikaiseksi, ja tosi vaikea päästä oikeastaan siihen, niin kuin mitä Mervi sanoi tuossa ääneen, että miten me annetaan aikaa sille oppimiselle, ja miten me annetaan aikaa sitten niiden kokeilujen määrittelemiselle, jotka pystyisi niin kuin tukea sitten niiden kokeilujen syntymistä. Kiitos Päivi. Ja silleen Päivi jatkaa vielä, että johtajana pitää olla tosi taitava oikeastaan tällaisissa erilaisissa tavassa toimia, että saa muut mukaan niin siinä eri tasoilla kokeilemiseen. Tuossa mä huomaan, että Petteri Blumpa on laittanut videon päälle. Mä tulkitsen, että olisiko sulla kysymys tai joo, kommentti. Tai... Mikä on, saanko mä sanoa yhden, se Päivin kommentti ei tullut tänne yleiseen meeting chat. Joo, se lähetti sen mulle vaan. Joo, mutta saanko sen siihen, voiko joo, mä voin laittaa tuosta, joo. Niin, jos laittaa kaikille. Joo. No, hienoja ajatuksia. Niin, moikka. Toivottavasti mun ääni kuuluu. Mä oon siis Petteri Blumvoll jo ensimmäistä kertaa kuulolla täällä Systems Change Finlandilla. Tosi mielenkiintoinen keskustelu. Tuli tämmöinen herkullinen hetki puhua omasta johtamiskokemuksesta ja kynäpiin käytöstä siinä. Mä oon siis merivartiostossa ollut 15 vuotta töissä ja mä olin Helsingin meripelastuskeskuksen päällikkö paikassa, jossa reilu 1000 meripelastus- ja muuta viranomaistehtävää, niin kuin hälytystehtävää vuodessa johdettiin. Ja niistä vuosittain yksittäisiä meni onnettomuustutkintakeskuksen tutkintaan ja ehkä semmoinen kymmenkunta vuodessa niin kuin muuten yllätti meidät niin kuin 1000 tehtävästä. Ja tämmöinen johtaminenhan siinä meillä on niin kuin aikaa. Tämä oli aika selkeästi tietysti tämmöisten valmiiden parhaaksi koettujen käytänteiden kautta tapahtuvaa, jotka vastasi 990 tehtävää. Niin meillä tämmöinen niin kuin tilanteen ollessa päällä tämä kynäpin viitekehys saattoi itse ymmärtämään sen, että joskus on päästävä irti ja meillä se on niin kuin ollut, mulla on nyt toka opinnäytetyö menossa ja muutama artikkeli raapustus tästä menossa tällaisesta tilanteen ollessa päällä rohkeudesta tehdä ratkaisua irrottautua aikaisemmasta. Niin tällaista. Katsotaan, mitä tämä etenee. Mutta mä ajattelin, että kun tässä puhuttiin tästä tilanteen kiireellisyydestä ja johtamista, mä tuon tällaisen idean tähän. Kiitos. Oletko sä, Petteri, missään tekemisissä sen hukkumistarinat-konseptin kanssa? Sellaisessa en ole ollut, tai on hyvin mahdollista, että on ollut jonkinnäköisenä välikätenä. Okay, mutta... musta oli ihan upea, kun mä tein tuon SPR:n tapaturmien ehkäisyverkoston kanssa töitä, ja sitten mä törmäsin semmoiseen, että oli ihan mahtava tämmöinen konsepti, missä se oli, yksi kaveri oli jakanut Twitterissä, ne oli kerännyt tämmöisiä niin kuin hukkumistarinoita onnettomuustutkintakeskuksella, ja ne oli tosi vaikuttavia, mä olin silleen, että ei vitsi, että kaikessa onnettomuuksien ehkäisyssä pitäisi käyttää näitä, että ne oli vähän niin kuin ikäviä niin sanotusti, mutta että tavallaan myös tämmöisiä läheltä piti tarinoita olisi niin kuin tosi kiva tavallaan. Se on niin kuin semmoinen, Snowdenillahan on tällainen esimerkki siitä, että jossain Boeingilla on ollut tällainen, että niillä on ne omat safety-manuaalit ynnä muut bla bla bla, mutta se, että miten se niinku turvallisuus käytännössä toteutuu, on silleen, että siellä on joku tämmöisiä niinku arkkityyppitarinoita, että joo, että oli tämmöinen, että tämä Peter unohti laittaa tämän klipsun kiinni siitä vyöstä, ja se putosi 4 metriä sieltä koneen siiveltä alas, mutta onneksi se putosi tämän toisen kaverin päälle, ja sitten molemmat sai ruhjeita, mutta keneltäkään kukaan ei kuollut. Niin jotain niin kuin tällaisia juttuja, mitkä kiertää, minkä kautta ihmiset sitten hahmottaa sen, ai niin, se fucking klipsu piti laittaa kiinni. Joo, varmaan just näin. Mun kollega on kirjoittanut joihinkin veneilyalan lehtiin tämmöisiä onnettomuuksia, nimenomaan niin tarinoita, mitä niissä kävi opiksi. Ja ehkä tämmöinen narratiivisuus voisi olla sellainen, mitä pystyisi hyödyntämään tosiaan laajemminkin. Tällainen viranomaisala on helposti sellainen, että annetaan lisää ranskalaisia viivoja niin kuin jokaiseen aina tilanteeseen tarkistettavaksi. Ja sitten tietysti siinä on vaara, että se ei välttämättä johda sitten toivottuun lopputulokseen. Vissiin 60-70-luvulla, kun lento-onnettomuudet niin kuin merkittävästi saatiin tippumaan alas, niin syy oli siinä, että ei tehtykään pidempää tarkastuslistaa, vaan purettiin ohjaamotyöskentelyn hierarkiaa ja lisättiin keskusteluun.
jolloin tavallaan siinä kulttuurilla käsittääkseni pudotettiin, niin kuin, ei ollutkaan niin, että yksi ihminen katsoo niin kuin tarkastuslistaa yhdestä asiasta silloin lennolla ollessa, vaan siellä käydään jatkuvaa vuoropuhelua, jossa ei ole tiukka hierarki. Niin, jos sulla on jotain, niin jotain tota lukemista tuosta, niin laita chattiin. Mitä tahansa, mistä saisi niin tuosta ideasta. Gladwell on ainakin kirjoittanut yhdessä kirjassa, en muista mikä kirja se oli, olisiko Outliers ollut, niin tuosta lento, sitä hierarkia etäisyydestä lentäjien välillä ja siihen puuttumisesta. Mutta mulle tuli mieleen, hei tuosta nyt kun johtamisesta, tuli tästä mieleen tästä Kynefini onnettomuus ja sama juttu kuin aseman lapsilla, niin siellähän se on niinku todella tärkeä ja hyvä. Ja sitten yksi asia, mikä siellä on noussut vahvasti esiin, niin on meidän identiteettien merkitys, että silloin kun on niin kuin tavallaan aseman lapset menee johonkin, missä on tilanne päällään, niin se semmoinen alkuidentiteetti on tiukka prosessin ohjaaminen. Ja sitten kun mennään siitä sinne, että laitetaan sitä koulua niin kuin tulevaisuutta varten kuntoon, eli tavallaan se, mikä tuossa alussa Mikael näytti ne nuolet, niin mennään siitä kriisistä sinne aporiaan ja mietitään, että miten tämä korjattaisiin tulevaisuuteen, niin sitten kun siitä lähdetään niitä kokeiluja ja muita tekemään, niin siinä identiteetti pitääkin olla täysin erilainen, eli nyt täytyy sysätä ehdottomasti kaikki se niin kuin vastuu ja valta sinne toimijoille, jotta sitä ei ohjaisi itse jotenkin niin kuin valmiiseen ratkaisuun, jolloin ne itse joutuisi miettimään, itse joutuisi kokeilemaan ja hakemaan sen oman jutun. Eli tavallaan niin kuin tuosta Snowdenin jutuissa on niin kuin vahvasti noussut se johtamisen eri tilanteet ja erilaiset identiteetit, joita tarvitaan erilaisissa johtamistilanteissa, sen lisäksi, että pitäisi ymmärtää, että on erilaisia johtamistilanteita. Loistavaa. Hei, kiitos kaikille tästä keskustelusta. Kello tulee 10 ja päätetään tämä virallinen osuus tästä webinaarista tähän. Ja tosiaan, jos joku on katsonut aikatauluja ja on jotain 10 alkamassa, niin oikein mukavaa aamun jatkoa. Ja törmäällään ehkä myöhemminkin me System Change Finlandin ja Laura ja muissakin kuvioissa, mutta